tehdä kasvisruokaa, ne ei osaa tehdä proteiinipitoista kasvisruokaa. Siinä myöskin tulee sellainen tietynlainen vastuu, että okei, että sä oot saattanut jonkun henkilön tähän tietynlaiseen elämään ja sit se on jotenkin riippuvainen, että sä näytät lopukin siitä sen asian saloista. Ja sit mä menin täysin lukkoon. Mä menin ihan lukkoon. Mä en osannut edes ajatella. Mä yritin etsiä kaikenlaisia diettejä, kaikkia aterioita, reseptejä ja näitä. Mutta jotenkin se oli vaan vaikeet ja mun syntyi sellainen palava ajatus, että mun pitäisi alkaa tekemään jotain YouTubea, että mä saan saatettu tämän viestin loppuun asti, koska